mikä on suosikki pizzatäytteesi? Kinkku. No mä oon aika tylsä, koska mä oon siis kaikki ruokainen, mutta sitten mä otan kuitenkin aina sen kinkkutonnikala. Ei kun onko se edes tonnikala? En mä ota tonnikala ikinä pizzaa. Mä oon sen tropikana pizzan kotipizzasta. Eli kinkku, ananas. Ja ehkä joskus voisi olla aurajuusto siinä kanssa. No kyllä se kuule menee tähän turkitsiliin kebab-pizzaan. Mitähän siihen tulee? Kebab-lihaa ja juustoa ananasta. En edes tiedä mikä on, mutta kebab-pizza se on. Mikä on viimeisin kappale, jonka kuuntelit? Tämä on kyllä vähän teini. Sano vaan Kosteelta. Mutta se oli nyt Spotify joku lista ja se tuli automaattisesti sieltä. Ei ole hetken aikaan tullut kuunneltua musiikkia. Varmaan jotain Alanis Morissettea. Aamullahan mä aina radioa kuuntelen, mutta enpäs kyllä tiedä mitä sieltä tulee. Että Suomi poppia monesti kuuntelee. Tumma paahto vai vaalea? Vaalea. Vaalea paahto ehkä. Tumma. Mullahan on semmonen kone, mikä murskaa ne pavut. Ja mä oon vähän semmonen, yritän olla hitisteriä, kahvihitisteriä, mutta koska teen nuorisotyötä ja juon aika paljon kahvia, ja kun tuolla yläkoulun päässä on, niin se ei ole ehkä mitään parhaimmasta päästä olevaa kahvia, niin mä en ihan voi hirveästi olla kahvihitisteriä niin kuin työni takia. Jos olisit tunnettu elokuva, TV tai sarjakuvahahmo, kuka olisit ja miksi? Piirroshahmo. Varmaan joku Betty Boop voisi olla semmoinen, joka iskisi tällä hetkellä. No elokuvia, kun mä en kattele hirveästi, ja sarjakuvia, kun mä en lue. Mutta mä voisin silti olla, tiedätkö, joku tintti sieltä Ilkka Pohjalaisen sieltä jostakin avaraluontokohdasta. Alvar Tintti. No Alvar Tintti, no niin, se on ihan hyvä. Ehkä mä haluaisin olla Anthony Hopkins. Se on mun lempinäyttelijä. Käytätkö sä sitä, kun sulla on se murskaaja? Käytän, joo, mutta kahvihinta on noussut niin paljon, että mä en voi ostaa niitä papuja niin paljon. Mikä on hauskin vitsi, jonka tiedät? Sen, joka on kertonut joku muu. En mä tiedä, mä en tiedä. Tää on todella vaikea. Tosi vaikeita kysymyksiä. No jaa, mä oon vähän huono näitä aina muistamaan, mutta tykkään ja nauran hyville vitseille. En kyllä sulle nyt osaa mitään ainakaan julkaisukelpoista tähän kertoa. Se on jännä, että ne pavut on niin paljon kalliimpia kuin valmiiksi murskat. Ja sit se on vähän ehkä sotkusta se papujen murskaaminen, kun sit siitä tulee joka paikkaan ja sitten pitäisi aina pyyhkiä pöytä. Mä oon siis myös todella laiska siivoamaan, että